käsikirjoitettua stuffia, mutta tässä on mennyt muutamia mahtavia rumpaleita ja vähän aikaa sitten meni semmoinen mahtava rumpali kuin Freddie Waits. Freddie White yhtiöstä niitä Earth, Wind & Fire. I mean king of the fucking fuck and disco. Ja Ukemi Tatami, hei. Kuka oli mestari siinä kompissa, Freddie White? Yes, hänelle ehkä pienet aplodit. Ja toinen semmoinen tapahtuma tässä ihmettelee, että varmaan minkä takia nämä rummut on mikään tämmöisessä. Mä itsekin ihmettelen, mikä takia on tässä asiakassa, koska en mä ylety mihinkään näistä. Mutta mulla on tässä tämmöinen etukalvoton, alakalvoton. Etukalvoton, se olisikin hienoa. Alakalvoton, sitten tässä on heti tämmöinen, missä on sitten alakalvot, tämmöiset tonit ja tämä Tomi on täällä. Ja tämä on suoraan, en huomasin vasta kun mentiin studioon, että mä halusin laittaa tämmöiset. Ja tämä suoraan kunnianosoitus mahtavalle rumpalille Taylor Hawkinsille Foo Fighters. Hänellä oli juuri tämmöinen setup-rumpuja. Ja kyllä, mutta tämä ei ole mikään laatistus, se on vaikka tuolla jossakin ja me olemme täällä ja pidämme häiriköty hauskaa ja soitamme vielä kappaleen.